No niin, eli tässä olisi tarkoitus jakaa kokemuksia tämmöisellä 20-teppasella peltipanta Merkurilla. Tavoitteena päästä mahdollisimman lujaa. Tästäkin veneestä on ajovideota olemassa. Edellisestä on rakentamisesta ja jonkunlainen veneen esittely myös olemassa. Niin käydään nyt läpi tässä, mitä 4,5 kesän aikana on kertynyt kokemuksia tästä hommasta. Tämmöisillä 20-sillähän kilpailtiin joskus sekä rata- että offipuolella. Silloin päästiin yli 40 solmun nopeuksiin. Itse en ole sellaisia oikein ikinä päässyt, 38. Ja risat on niin kuin eniten mitä on saavutettu. Mutta lähdetään nyt vaikka tästä moottorista eka. Eli 70-luvun lopun peltipanta Mercury. Näähän on siitä verrattuna vaikka johonkin Yamahaan tai mitä näitä nyt on tuoreempia, jotka saattaa olla vaikka 25 tai 30 heppasesta kuristettuja versioita, joista saa helposti lisäpoveria sitten jotain kureja, kuristuksia poistamalla ja muuta. Niin tästä nyt ei ole ollut, että tämä on se isoin versio tästä. Sitten tässä on myös semmonen, että kun tässä ei ole erillistä sylinterin kantta, niin sekin rajoittaa mitä sit pystyy tekemään tälle. Et on täällä nyt jotain kanavia viilattu ja hiilikuituläpät on tuolla Boyesenin ja niin edespäin, että ehkä tässä hyvällä tsäkällä on sit joku just akselista se 20 heppaa voisi olla kenties. Ja lähdetään täältä alhaalta vaikka. Tänne on tehnyt tämmösen nose conein ja sitten tuolta vedenotto tuolta täältä näin. Se on toiminut ihan hyvin. Sitten tässä on itse tehty tää hissi ja setback juttu. Aluksi tää oli itse asiassa tommonen tässä oli trimmi. Se oli yläpäästä saranoitu ja sitten sitä pystyi trimmaamaan. Sekin oli ihan jees, mutta en kokenut, että siitä oli niin suurta hyötyä sit vaikka siihen painon lisäykseen nähden, että joku 10 kiloa siinä tuli lisää sitten. Että tätä venettä rakentaessa ja virittäessä on pyrkinyt niinku mahdollisimman kevyeksi saamaan kaiken. Sitten näkee, että toikin porattu reikiä tuohon setbackiin, niin sillä sai 1,5 kiloa vähennettyä. Sehän on pikkusen turha järeä juttu tämmöiseen 20-seen, että siitäkin muutaman kilon olisi saanut pois, jos olisi tehnyt vähän kevyemmästä materiaalista. Sitten tuolta menee piuhoja menee 3, toi tappokytkin menee tonne ja sitten on kierroslukumittari tuolla. Ihan normikaapeliohjaus. Sitten no vielä yksi juttu mikä tuohon oli tehty tonne. En tiedä onko mitään vaikutusta, mutta no ensinnäkin tää on poistettu tää levy tästä ja tässä on ritilä, että pääsee ilmat paremmin tulemaan. Ja sitten tuolla on tommonen, vähän se on tuolla jemmassa, mutta tollanen imukaula. Josko se on jotain vaikuttaisi, en tiedä. Tää itse vene on tehty 4 millin vanerista. Kaaret on 6 millin vanerista, paitsi muutamassa taktisessa kohtaa on 2 päällekkäin. Ja sitten nämä rimat mitä täällä on ihan perus rautakauppa K-rauta Bauhaus-kamaa. Se toimii kun näitä on riittävän tiheesti näitä rimoja täällä, niin on saatu kevyt rakenne. Tässä ei ole käytetty
ensimmäistäkään ruuvia tässä rungossa, että kaikki on epoksilla leivottu kasaan. Tai no, ruuveja on käytetty jossain vaiheessa, kun ei puristimet on riittänyt, mutta sitten ruuvit on otettu vekkaan ja paklattu ja niin edespäin. Pohjassa on 83 grammanen lasikuitukangas ja sitten kaikki saumat on niinku lasikuitunauhalla vahvistettu. Verrattuna siihen edelliseen veneeseen, mistä löytyy videoita, niin tässä on melko paljon jyrkempi V-kulma. Se on jotain 24 jopa varmaan suunnilleen sitä, mitä se Raymond Hunt joskus aikanaan piirteli. Ja sitä on monet sen jälkeen noudattanut. Tuolla on, mä laitan tähän väliin tommosen kuvan rakennusvaiheesta tuosta pohjasta, että se ei ole ihan perus V-pohja, vaan siinä on tommonen pädi perässä taso ja sitten pientä porrastusta, ei mitään varsinaista ilmavoitelua, mutta jotain tuommoista kumminkin. No sitten se piti vielä mainita, että täällä on tää vaihtoehtona on tää myöskin tää vedenotto tän pillin kautta. No ei se nyt tuu alas, mutta kuitenkin sitäkin on tullut testattua tossa, että ensin se oli tuolla oikealla puolella, sitten luin jostain foorumilta, että se haittaa potkurin virtauksia ja siirsin sen vasemmalle puolelle. En kyllä huomannut mitään eroa siinä, mutta voihan olla, että kun tässä pyöritään alle 40 solmun nopeuksissa vielä, niin se ei sitten ollut niin merkitsevä juttu. Koneen korkeudesta, niin sen verran, että on huomannut, että kun potkuriakseli on tuolla vesirajan tai sen pohjalinja vesirajan alapuolella, niin muutama setti suuntaansa ei ole juurikaan vaikuttanut, mutta sitten kun tullaan ylemmäs ja lähestytään jotain sweet spottia, mitä liian, niin silloin on ihan millimetritkin ollut. Millimetreilläkin saattaa olla solmun pari vaikutus. Sitten tästä ohjaamosta penkki on tommonen perus joku mikroauton penkki. Tuossa on sitten vähän pehmustusta. Tuolla on vasemmalla päditeline ja oikealla puhelinteline. Pädistä tulee katsottua merikarttaa ja pädistä sitten seurattua nopeutta. Tuolla on itse tehty vanhasta rumpupedaalista tommonen jalkakaasu, mikä on kyllä tosi hyvä olla tämmöisessä käytössä, että monelta läheltä piti tilanteelta on päässyt kuin koira veräjästä, kun on ollut toi käytössä. Muutenkin kiva, että on koko ajan kumpikin käsi ratissa, ei tarvi missään kahvalla käydä. Ja ei tainnut tulla mainittua, että tää vene on sen 3,5 metriä pitkä ja 1,22 leveä. No setbackista tulee pituutta vähän lisää. Mutta silloin kun tää valmistui tää runko eikä ollut vielä kiinni mitään pedaaleita, kaapeleita, ratteja ja muita laitteita, niin paino 37 kiloa. Että kaikkinensa bensat sisällä ja kuskin kanssa ja muuta, niin ns. Kisapaino on varmaan jotain 170 kiloa, et ihan ok tehopainosuhde, että sen puolesta se 40 solmua olisi ehkä pitänyt tulla, mutta ei ole nyt tullut. Voipi olla, että jos tän olisi tehnyt pikkusen loivemmaksi ton V-pohjan ja vaikka niinku vähän leveämmäksi, niin tuntuu, että se edellinen, kun se oli tosi loiva
V-pohja ja lättänä keulaan, niin se jotenkin kivasti paino ilmaa myös sinne alle, joka nosti sitä, Mut sit toisaalta kun tulee täällä merellä ajeltua, niin ihan kiva, että voi pienessä aallokossakin ajella. Siinä vissiin kaikki. No niin, ja potkureista sitten. Tää vasemmanpuoleinen on vähän hitaampi solmun 1,5 kuin tää oikeanpuoleinen. Tän kaksilapasen halkaisija on 10 tuumaa ja nousu 16. Se siinä lukee. Tuosta kolmilapasesta en tiedä, mutta oletan, että se on sama tai enemmän, koska se kiertää hiukan vähemmän, kulkee kovempaa. Se voi olla, johtuu vaikka tästä kuppauksesta, että voi olla, että se on silti 16-tuumainen. Ja osittain voi olla, että se nopeusero johtuu myös siitä, että kun tää on tämmönen cleaverityyppinen ja tää kolmilapainen ja chopperi, niin tää kolmilapainen nostaa keulaa paremmin, saa sen vesilinjan pienemmäksi. Näin saattaa olla. Kumpikin potkuri on tässä kärsinyt matkan varrella ja ihme kyllä tämmönen kemiallinen metalli on pitänyt hyvinkin. Mutta tää potkurihommahan tässä nyt on vähän, näitäkin on kiven takaa saanut metsästää, että on edes nää saanut, että kyllä näitä nyt jossain ihmisillä on hyllyissä ja muuta, mutta ne ei halua niistä luopua. Että ei ole silleen, että voisi mennä kaupasta ja katsoa, että haluanpa tommosen ja tommosen potkurin ja kokeilen sitä. Että nämä on nyt nämä 2, mitä on ollut käytössä. Tästä vasemmanpuoleisesta vielä, niin myyjä väitti, en ole tarkistanut mistään tätä, että tämä on ton S.O. Fagerströmin joku vanha nopeusennätyspotkuri, että pitäisi olla kyllä pätevä potkuri, mutta sehän ei varmasti, jos Fagerström on sillä jo ajellut, niin se ei ole yksirunkosella ajanut, vaan hydrolla tai katilla, että tämä saattaa olla, että tämä soveltuu semmoiseen käyttöön sitten paremmin.